Tämä tarina ei kerro täydellisistä ihmisistä, eikä kenenkään menestyksestä. Tämä ei missään nimessä ole myöskään rakkauskertomus, paitsi jos sen kertoo on erilainen nuori, joka katselee maailmaa ruusunpunaisten silmälasien läpi. Tämä on tarina siitä, miten tapasin hänet. Hänen ei olisi pitänyt ikinä edes olla sellaisessa paikassa. Oli viikko ystävänpäivän jälkeen ja jouduin uuteen kouluun ja kaupunkiin. Jouduin jättämään kaikki 3 parasta kaveriani. Entisen koulun jättäminen oli sikäli hyvä, koska minua kiusattiin. Äitini vain sanoi, että Pekka, kyllä sinä sieltä Lahdesta saat varmasti uusia kavereita. Kuka nyt sinun ei haluaisi tutustua? Niinpä niin, huokaisin. Ja se Tiirismaan koulu on ehdottomasti mahtava, äiti sanoi. Herätyskelloni soi. Vilkaisin nopeasti kelloa ja se oli 7.34. Voi ei myöhästä ekana koulupäivänä! Juoksin alakertaan ja huusin vanhemmilleni. Äiti ja isä, voitteko viedä nyt kouluun? Olen myöhässä. Samalla muistin, että vanhempani ovat aamuvuorossa. Menin pesemään hampaani ja puin farkut, hupparin ja otin repun selkään ja lähdin autotallista hakemaan fillariani. Onneksi kouluun on matkaa vain 2 kilometriä, ajattelin mielessäni. Katsoin rannekelloani hikiotsassa. Se oli 7.55. Minua jännitti. Olin uusi koulussa ja kaikki muut tunsivat jo toisensa, enkä tiedä edes minne mennä. Säikähdin, kun joku kutsui nimeäni. Tervetuloa kouluun, Pekka Lonkero. Olen lehtori Karoliina Niemelä. Tulin kertomaan vain, että mene kotiluokkaasi. Sen kuin menet vain, noita portaita ylös, ja suoraan edessäsi on fykenluokka. Ja siinä se on. Rehtori Karoliina kailotti hymyillen. Kiitos paljon, rehtori. Kävelin ripeästi kotiluokkaani ja tajusin, että olen myöhässä, vaikka yritin niin, etten olisi. Koputin ovea kädet hikisenä. Hei, tervetuloa Tiirismaan yläasteelle, Pekka Lonkero. Olen uusi luokanvalvoisi Ritva Laakkonen. Ja tiedän, olet myöhässä, mutta uusi koulu ja blä blä. Pekka Lonkero! Lapset, olkaa ystävällisiä ja uudelle oppilaalle, tai saatte tuplasti matikan läksyjä. Joo. Valitse paikkasi vapaasti, Pekka. Ei pliis tänne. Moro, Pekka. Sähän oot se uusi jäbä tää. Mä oon Aleksiina. Tervetuloa vaan tänne kouluun. Tää on hirveä. Varataan vaan. Mun mielestä sun nimi on tosi cool. Hei, ollaan saman tien parhaita kavereita. Olin todella yllättynyt, sillä en koskaan ole saanut näin nopeasti kavereita. Tästä tulisi varmasti mielenkiintoinen vuosi.